Hei, mutta sullahan on tuossa tosi hieno varttunut kuusen taimikko. Sähän voisit ensi keväänä niin mennä keräämään kuusen kerkkiä tuonne. Se olisi ihan just siinä vaiheessa, että olisi mahdollista. Minä olen aina kulkiessa tuolla keväällä niin napsinut niitä suuhun, mutta että niistäkö olisi ihan oikeasti markkinaa. Mutta sehän on kuusen vuosi kasvain, että eikö se häiriä sitä kuusen kasvua ja vahingoita sitä? No ensinnäkin markkinoitahan on. Sillä on tosi hyvät ennusteet sen markkinoille. Ja ei se vahingoita sitä, kun tekee oikein ne asiat. Eli kerää taimestaan, kuusestaan, 1/3 korkeintaan noista oksakasvuista. Joo. Ja eikä missään nimessä tietenkään noita latvakasvuja. Ja sitten seuraavana vuonna, jos jatkaa tätä keräämistä, niin ei kerää samoista puista, vaan sitten eri puista. Ja tässä kohdassa olisi tietysti se hyvä puoli, että kun tämä on näin lähellä tietä, niin tämä olisi taas hirmu helppo kerätä talteen ne kerkät, koska niillä on äärimmäisen tärkeää, että ne saadaan viileeseen mahdollisimman pian keräyksen jälkeen. Joo. Eli mietipä sitä. Tietysti nyt ne on puutuneita, mutta ensi keväänä, joskus toukokuun lopussa, kesäkuun alussa, niin ei muuta kuin keräilemään. Selvä. No niin, tässähän sitä tulikin jo aika paljon kaikenlaisia ideoita, miten hyödyntää tätä metsäluontoa hakkuiden välissä. Metsästä on moneksi. Kyllä.